kova aina näistä puhua näistä. Joo, Se on kesävaatetta. Joo, Tällä, joo, että silloin. Joo. Ei, aina toi, katsotaan jos suomiseksi vielä. Toi loppu, niin. Ei kuvaa vaan tätä. Ei kun mä vaan tsiikailen. Yrität zoomailla, mä otan kuvan tosta. Tosiaan niin Limppu valmistaudut tämmöiseen pieneen sivuvirkaan. Niin mulla on perittäviä on paljon nyt. Siis 30 vorossaa tulee itsellesi. Ja se on... Saat perittyä niin. Siis mähän saan aina perittyä. Niin, nimenomaan. Kato, kun siellä on vaikeita tapauksia, niin siinä täytyy olla ammattimies. Kato klyyvarista kiinni ja vittu. Vittu pedo, hei. Nyt fyrkat tänne tai sit Sä tulee otat nouta. semmonen, kato semmonen piikki mukaan. Aitsi. Maksa tää tulee tänne. Niin, tai otat sen, milloin sä avaat noin haueleuat. Joo. Nyt hiljaa. Kato, minä puhun nyt. Ja minä kuuntelen. Sitä mä sanon, että perintä